2, 3, funky. Hei, jag borde pohtia mun YouTube-kanali, mun omalla Elenista ja mun nään casual-serie. Åtna videos där mun smihtin muistelin muanta äsimoit voin käsitteelle saamipiirraa nummer 6. Mus läjo okta video, kos mun halan muante äsimoin hitte saamipiirraa. Just mun päkäs mun jädä videon dari sähpä kauletaan. Mun smihtin häälisesti vähäs den sami juutsamoi pira, ko odomerka titi sami luontoja piirisis de la ollumi puolta oudan sami juutsamoi ja siva maanin. Monnemis läde ielahus mimis läväl. Mun smihtin ja allegit muistelit milja arbivirular sami enoda addejuumi. Ilmake chius vuota atte misämläsyn la huinana kievra ja finja ja kirjas kiela ja ollu mingel bulas vuota tai arbivirulas mahtu tai gelbulas vuota paata kiela pokte. Odomerka titi dalle da huipuudessa puhtujuvu odomerka titi komille mietsästämen, kuolestamen, puhtustalmin, tujumin ja maitepata odan ja vuhtujuvu tälkitiitan. Ja kielopokte dehan läsämlas aimhusan arbevierui mangis pohtite. Ja just riks fagakiela, koulukiela jauhka, de maitai puhut min arbevieru maitai jauhka. Ja tätä on läjä vuhtojuvun, odomerka titi miera kättis, kos kielalla jauhkaan tarvi ruhtima titi, de toppe olluta arbevieru la maitai jauhkaan. Sani ja tuopa mahkullet ielahusaide, tah läjä, tah fagakiela, saamikielas. Ja fagakiela, saamikielas tah alakaje. Da tuopa fagakielesta halka hui tärkili chilikit. No missä missä hui säänerikkulat, missä ollu säänimmot chilikit hui tärkili puot. Ja mun smihtin pukti ouda kolma ouda mirkaa. Oktala tuopa mot chiliki puhtsu churvi. Nubila lusapiptus muoda tuopa ja mangmusla mietsästä mildan kielä. No me sähti alkitan vuosi oudmerkan dahla vazaduolu ja dan kielä. Ja doplaje njälje tuopa mot chiliki pohtsu churvi ja mun smihtin chai hitichide. Mun on teunin ofta teemna. Sähköainit ofta vähuosi ofta churvis takko chupu kalava. Vähuosi ofta churvis kojuvo oudekieta. Ja täällä tjuareve kihtsi. Ja jos lää tjuareve pihtaa, mimonna näällä alles kahtsin. Tili huosts oudemerka ja da nuppi oudemerka läje luosa biudu ja dankiela. Mis lää tuopa ma chiligi luosa sturda ja aji. Da huosts tuopa lää titi. Ja tällä luossas millä 3 kilusas sulli. Nupilla luesjuelgi ja tällä luossa millä kaskal 3 gita 6 kilusas. Ja tällä läje luossan. Tällä luossa millä ahtsel 6 kilu. Joten titi luesjuelgi ja luossan. Ja tällä mangmus tuopa maimuna kun chiligt lää kuulla mietsästä ja dan killi. Mis läi eskuitenkin tuopa ma chilgi tuolla, kun millä mietsis tai döttaris tai kosalmilat makkar tuolla mit sahkaa. Ja dan tuopa ma munan välin chilkla chirko tuolla. Tällä tuolla ma on sahkaa, just on hääliä hatte juokalkaa tulljohtlit. Ja tämän tuolla on sahkaat kuulla piivalliställäkin. Ja tielläkin kuulemma outomerkaa ma kiuhuit patatuolus, lösapiptus ja mietsästämistä. Da millä säämälötsön lähti mielokassa uomaston iänami ja chatsi. Tällä almin ränjä almat, alltså dajt, ruosalast, kanske ifrån rosalast, rättelast ja svetlast kählää alu uomaston.
chatsi ja ienami. Saamelaisilla alo arvus nään luontuu ja mielikuassa vegjan luontuu rikkudai. Ja just mi veg luontuu rikkudai mi kurre ja biili luontuu. Ja mi saami mistä on lämmin ieskuutekelaan arvivirulas ielahust. Mahmaidai mis letse douluchis, mutta missä majal talaike ielahust mun ja mi homma. Oota mirka titi oota tollu metsästämi ja kuolastämi ja tuotsi teuske. Aina erhus tällä, että missä en riittu vähkin. Tei ielahuusajan homma, oota mirka titi. Tollu shaikia, mi joodimme herkion ja hiestajon. Täällä mi johti skooterion, jäljuulajon, biiljajon, helikopteriin. No. Ja mä ei tollu shaikia teille en kiehtoparku. Also parku mun mi homma me kielajon. Täällä mis machine vähkin. Ja täällä kranja olmo, a.k.a. Dajat, Rethelach, Setnach, Roshat, Gähpiilidit, luonto ja Vidst, ollu luonto rikkudai, taan muudu atsimoitai piilidit luonto. Ja mun jakan ja mun teedan, maidai atte ränja alamut siin aino luontoslää, atte tällä ruuhtakalvu. Pommaisi Vidst luontosta. Vidstan ruuda tihti. Ja missä mistä on lää ja maiteet ja huengelos oktovuotta luntui mi puhtaa. Sami udsan vois ja tämän sami dolus oskus ja tällä tai kaikki stora musiiva maani missä lää oktovuotta luntui mi missä lää. Samilos maite oin luontu juo masla siellu ja tällä tani mi Agni, anus luontuu ja varjalataan ja suuts luontuu ja ähvälde en kotomme mitapsa. Kun on vejamo ienos kaldui, tai äsipirme mun on oudanbuk tänne viejus tänkitsis. Täällä saami äiditsala kuekte, jolla haralgaski ja oogi sulbakke lävä challän tänkitsi. Mun on maita veja muhtin kaldui saami äiditsala ofta kitsis. Kiitos kun kiitsibe otna YouTube-video toivon nohpjöitä. La suomalaaki takkar informativa YouTube-video mun mielestä. Anjas Abdi behofta vieläkin vajas tämän video ja jallibe kommentarer just jag har läckt annat video ja olo kiitos kun kiitsibe. Ha det!